Terve! Minä olen Antti Eironen, intohimoinen hauenkalastaja. Tällä videolla on tarkoitus käydä läpi, miten haukea kalastetaan keväisissä olosuhteissa, jos kohta tänään on aika kesäistä jo. Ja sen lisäksi käydään läpi, miten tämmöisessä veneessä pystyy kalastusveneessä käyttämään elektroniikkaa hyväksi silloin, kun haukea etsitään ja sitä isoa jahdataan. Periaatteessahan hauen keväinen kalastus voidaan jakaa kahteen osa-alueeseen. Ensin on tietysti ennen kutua tapahtuva kalastus ja sitten kudun jälkeinen kalastus, jolloin hauki rupeaa valmistautumaan kesään ja muutenkin alkaa sitten tankata. Tällä videolla keskitytään nyt siihen ennen kutua tapahtuvaan kalastukseen ja niihin menetelmiin ja niihin paikkoihin, mistä hauki silloin löytyy. Aikaisin keväällä ennen kutua, kun sitä haukea lähdetään etsimään, niin parhaat työvälineet on tietysti paperikartta ja sitten tämmöinen plotteri, jossa on hyvä kartta. Ja sieltä pyritään paikantamaan sitten ne hauen kutualueet, koska aikaisin keväällä ja pitkin kevättä hauki ei sinänsä välttämättä tankkaa, vaan sen käyttäytymistä määrittää enemmänkin se kudulle siirtyminen ja kudulla oleminen. Kartalta pyritään hahmottamaan, mitä kautta se hauki liikkuu sinne kutualueelle. Sehän ei joka reunaa pitkin mene. Se, miten hauki valitsee sen reittinsä, niin omasta mielestäni peukalosääntönä voidaan pitää, että kovin syviä alueita hauki ei lähde ylittämään, vaan se kulkee vajassa 10 metrissä. Ja ennen kaikkea sitten, jos löytyy tuommoisia rakenteita rannolta, kivikoita, kaislikoita ja tämän tyyppisiä paikkoja, joissa se voi levähtää ja mahdollisesti sitten välillä myös vähän syödä. Sehän on hyvä ymmärtää, että kun ihminen katsoo sitä lahtea, niin silloin keskitytään sen veden pinnan yläpuolella oleviin rakenteisiin ja herkästi lähdetään heittämään sitten pinnalla näkyvää kaislaa. Mutta tosiasiassa se, missä se kala on, niin sen määrittää se, mitä siellä pinnan alla on. Millaisia rakenteita, mitä sitä kasvillisuutta siellä on. Ja siinä taas se kaikuluotain on ainoa keino, jolla nämä löytyy. Esimerkiksi tuossa Pääsiäisen tietä, missä kun olimme kalassa tuolla läntisellä merialueella, löydettiin hyvänoloinen lahti, ajettiin se ensin kaikuluotaimen viistokaijun kanssa ristiin rastiin ja havaittiin, että siellä keskustassa on mielenkiintoinen kasvillisuusalue. Ja sitä ruvettiin kalastamaan tosi hyvällä menestyksellä. Sieltä löytyi niitä isoja kutuun valmistautuvia haukia. Kun se potentiaalinen kalapaikka on sitten löytynyt ja sinne ollaan onnistuneesti navigoitu, haukia ruvetaan etsimään periaatteessa kahdesta paikasta, joko sen lahden edustolta, keskustoista tai sitten reunoilta, esimerkiksi Kaislan tuntumasta. Ja nyt sitten käydään nämä molemmat alueet vuorotellen läpi. Aikaisin keväällähän siellä kaislan reunassa hyvin harvoin on kookkaampaa kalaa. Siellä toki saattaa olla urospuolista kalaa odottamassa naaraita kudulle, mutta totta kai se kannattaa käydä kokeilemassa ja ennen kaikkea siellä kaikuluottamalla katsoa, että onko siinä kaislan edustalla jonkinlaisia mielenkiintoisia rakenteita nimenomaan siellä pinnan alla, joka saattaa sitä kalaa kerätä ja houkuttaa. Ja ne rakenteet, mitä tietysti siitä pinnan alta etsitään, niin on kiviä, erilaisia kasvillisuusmuodostelmia, jotka antaa suojaa tietysti petokalalle, mutta myös kerää sitä saaliskalaa. Siellä saattaa lahnaa, särkeä, suutaria, tuollaista pyöriä, jota se hauki siellä sitten kyttää. Kun sillä kaikuluotaimella niitä rakenteita hahmotellaan ja etsitään, niin samalla tietysti kannattaa katsoa sitä veden lämpötilaa, koska aikaisin keväällä vesi on kylmää, ja hauki hakeutuu kuitenkin sitten vähän sille lämpimämmän veden alueelle, jossa se viihtyy paremmin. Ja tosiaan kun sitä haukea etsii siitä reunasta, niin se on hyvä hahmottaa sellainen asia, että esimerkiksi niin kuin syönnösaikaan, niin tuuli ei välttämättä määritä sitä, missä se kala on, vaan se on tärkeämpää on se veden lämpötila. Esimerkiksi kylmän yön jälkeen, jos tuuli puhaltaa poispäin kaislasta, se vie kylmän veden pois ja tuo sitten sieltä syvemmältä sitä lämmintä tilalle, ja silloin siitä saattaa hyvinkin löytyä haukea. Seuraavaksi käydään läpi sitten sitä lahtien keskustojen kalastusta, joka on ehdottomasti oma suosikkini keväällä sen isomman hauen kalastuksessa. Ja silloin kaikuluotaimella tosiaan etsitään pohjasta niitä muotoja. Syvyyden on hyvä olla jossain 2-4 metrin välillä, ja sitten kun kaiku näyttää, että pohjasta löytyy kasvillisuutta, tai esimerkiksi 4 metrissä on jonkinlainen patti, tai vastaavasti sitten matalammassa vedessä kuoppa, tällaiset reunat kannattaa ehdottomasti kalastaa.
tasasta, niin sanottua täysin väritöntä kuollutta pohjaa, niin se ei välttämättä anna kalaa. Mutta heti jos löytyy rakenteita, niin alue muuttuu kiinnostavaksi. Ja totta kai se saaliskalojen esiintyminen alueella on selvä bonus. Eli jos kaikuluotaimesta selvästi näkyy lahnaparvia tai pienikalaparvia, tai sitten niin kuin monesti tulee isoihin uistimiin selästä tarttuvia lahnoja, niin silloin voi olla varma, että myös isoja haukia on lähdellä. Jos lähdetään katsomaan noita uistimia ennen hauen kutua tulevaan kalastukseen, niin silloinhan me kalastettiin paljon syvempiä penkkoja ja toisaalta vesi on kylmää, jolloin uistit aika hiljaa uitetaan. Mä itse suosin silloin esimerkiksi tämmöisiä häntyreitä, isoja häntyreitä. Näitä pystyy uittamaan todella hitaasti ja kun se vesi on kylmää, niin se hauki tuntuu näitä aika paljon silloin arvostavan. Toinen esimerkki on tämmöiset kookkaat kumit. Nämä on myös sellaisia, että nämä ui hyvin myös hiljaisessa vauhdissa. Ja pystyy aika helposti painottamalla kalastamaan sitten erilaisia syvyyksiä. Ja ei missään nimessä ei kannata myöskään vanhaa perinteistä vaappua unohtaa. Eli esimerkiksi tämä vaappu kulkee semmoisessa 1,5–2 metrissä, kun sitä tasaisesti kelaa ja on iso potku. Mä käytän itse paljon näitä isoja vaappuja silloin, kun tosiaan niitä syvempiä monttuja kalastellaan. Mun ajatukseni mukaisesti siellä kylmässä vedessä ennen kutua, niin iso uistin on sen takia hyvä, että se haukikin miettii aina, tai sen vaistojen pohjalta se pyrkii saamaan mahdollisimman paljon kaloreita mahdollisimman pienellä vaivalla. Ja silloin, jos uitetaan tämmöistä isoa uistinta todella hiljaa, niin hauen vaisto sanoo, että siinä on helppo saalis, jonka saalistamiseen itseltä ei paljon energiaa kulu, mutta josta paljon saa sitten taas sitä energiaa. Ja se ei voi vastustaa kiusausta ja iskeä kiinni. Eli huonolla syönnillä jotkut lähtee pienentämään uistinta. Mulla on järjestään mun ensimmäinen reaktio on, jos kala-ajalla tulee ja haukea ei löydy, niin mä suurennan uistinta ja hidastan kelausta. Millä perusteella näille uistimille valittiin sen värin? Mä itse suosin aina ensimmäisenä näitä luomuvärejä. Ja pääasiassa käytän niitä lähes varmaan 90%. Ja sitten jos se toimi, niin sitten lähden sitten näihin niin sanottuihin häröväreihin. Tai jos vesi on erittäin sameeta, niin silloin kirkkaat oranssit, vihreät, keltaiset, pinkit ja tämmöiset, niin ne saattaa toimia ja silloin lähden kokeilemaan niitä. Mutta aina lähden ensin tuolla luomuvärillä. Ja sitten taas, jos ajattelee kirkkautta, jos aurinko paistaa, niin mä itse olen saanut parhaat tulokset ja uskon vahvasti siihen, että silloin erilaiset, jos on tämmöisiä hileitä, niin niissä saattaa olla se etu kalastavuudessa, koska ne eri tavalla peilaa sitä valoa, auringonvaloa noiden hileiden kautta. Ja sitten kun heitetään sitä isoa ja raskasta uistinta hauelle, niin ihmiset saattavat yleisesti kuvitella, että se on jotenkin raskasta ja kuluttavaa. Mutta asia ei ole näin, jos sitä varten on olemassa asiallinen setti, joka on tasapainossa. Eli tarkoittaa sitä, että se vapaa kelasysteemi ei ole etupainoinen tai takapainoinen. Ja samaten pitkä vapaa auttaa huomattavasti niiden raskaampien uistinten heittelyyn. Tällöin oikealla heittotekniikalla ei paikat rasitu juurikaan, vaikka ne isoja uistimia heittelee läpi päivän. Jos haluat enemmän infoa keväisestä hauenkalastuksesta, sitä löytyy videon lisätietojen linkeistä. Tuli se 12-kiloinen just sieltä sille. No tää ei mene filmille nyt, kun sanoin paikankin. Me bongattiin nimenomaan kaikuluotaimesta lahnaparvia. Ja sit Tupe sanoi, sillä oli semmonen mangeboin, semmonen lahna näköinen kumi, sanoi, että sitä seuraa joku kasinkala. Mä menin ja katsoin pakista ja löysin Big Bad Wolfin. Sillä oli iso profiili. Ja sitten mä katsoin harmaa värissä särki, toka heitto, pamahti 12 kiloa.